Hei, mulla on hyviä uutisia Ihana Elolta. Meidän Aivot vireeseen valmennus on herättänyt yrityksissä hyvin huomiota. Eikä mikään ihme, sillä se aktivoi osallistujat pitämään huolta itsestään ja aivoterveydestään. Valmennuksiin on tosi helppo liittyä mukaan ja meillä on todella hyvät työkalut arkeen sopiviksi jokaiselle. Kaikki meidän valmennukset perustuu aina tutkittuun tietoon. Me Ihana Elossa halutaan edistää sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia ja aivoterveyttä. Me halutaan myöskin tukea sitä työkykyä ja mielenterveyttä ja ehkäistä sitä pahoinvointia ja uupumista. Aika monet tänä päivänä sanoo, että niiden tavoitteena on päästä terveenä eläkkeelle. Mun nimi on Tuija Rantanen ja jos sä pohdit, kuinka sä voisit edistää työhyvinvointia siellä sun porukassa ja aktivoida heitä tekemään hyvinvointiin liittyviä ja aivoterveyttä edistäviä tekoja, niin ole yhteydessä. Suunnitellaan just teidän porukalle teille parhaiten toimiva valmennuskokonaisuus. Aivot vireeseen valmennus on varmasti teillekin sopiva.